Somessa on levinnyt äänestys, jossa kysytään, ketä ilman Suomi olisi parempi paikka elää. Jos se saa 5, niin miksi lopettaa siihen? Koska sä autat meitä, Sorjana. Niin kiitos. Mä oon pahoillani, mun ei olisi pitänyt tulla. Mä en tietenkään olisi pitänyt tulla. Lena! Miksi sä lähdit tähän mukaan? Älä. Poliisi ammuttu. Sä ei pysty pahaan, mutta siellä pystyt. Mä oon mokannut.